tapaa jatketaan. Mitiikeri vai josta pääsee? Yeah. Sinisilmästä lasien läpi tässä on tunnatunnusmerkit vitkaavat hyvyyteen suhteellisuus sun kasahu. Oikeus oleva tunna joutuu sukeltamaan tätä pääomiin syvyyteen. Sinisilmästä lasien läpi tässä on tunnatunnusmerkit vitkaavat hyvyyteen suhteellisuus sun kasahu. Oikeus oleva tunna joutuu sukeltamaan tätä pääomiin syvyyteen. Varallista teorioista kuuntele tarkkaan. Kopassi kertoo sunan kartta voi johtaa harhaan. Kites on heitto, pysy silti hallinnan. Syväksi käyttöön kohteeksi sattuminen täysin oma valinta. Ajattelun ytimen on keusutunut. Kun ei puhu sydämen valta myös tuntunut. Kohan miehen avainsana on neuvotelu. Kaks vielä miestä jää toiseksi yhteisömme edus. Analyys laivaikutukset osa puolten aspekteista. Puolueet on tehtävyys persoonista katteista. Kaks brändiä niinos digisovittelija. Harmoniseen ratkaisuuden hyödyn konsistelija. Ajatukset tuli pohtimatta vari mielen tilaa. Fokus askeleen on taas rakas kyllä jää. Suuren kuopan riski, jos ei oo valmiin. Sieto sisäistä selkä ylitasolle asti. Itsensä kusetusten tajua, niin ne vaikee. Helpo uskotella itsellensä, elämänsä valeen. Sulkoisteen paiden alla, omat tavoitteet hämärtyy. Kohtalo tovereiden tukiossa sepä syy. Sinisilmästä lasien läpi katsottuna tunnusmerkit viittaavat hyvyyteen. Suhteellisuus sun kanssa muut oikeas valon tunna joutuu sukeltamaan kantapalviin syvyyteen. Sinisilmästä lasien läpi katsottuna tunnusmerkit viittaavat hyvyyteen. Suhteellisuus sun kanssa muut oikeas valon tunna joutuu sukeltamaan kantapalviin syvyyteen. Kelukamion punaslaka eti pohdistelulla. Synkä saa mielen rauhan pohdistelulla. Se piirtää mielessä kuvan sanoi sen kerran. Rajallisuuden arvostelu myöskin suuri pelko. Syvällisemmän ymmärryksen tielle ei keksytä. Töitä pimeässäkin kotimaan hiljentymä. Tein töitä pääsisäs aivojen väsytystä. On mielen ajatusta silmissä se on väsymystä. Niistä näkee ajan rahan paisin vanhentumista. Uusi tuva kavo hiikkaamistumista. On pitänyt aina ihmisiin tiettyä etäisyyttä. Lähellä tai etäällä mun tyyden pito yhä. Sitten oppinut välttymään ihme suuren konflikteilta. Yhden illan huumi korvikkeilta. Joka siellä kodin pääs puretaan asetelmaa tärkyviks. Haetaan ajattelu maalit pysyviks. Perustuu arjen ihmissuhteiden rakenne. Kava saa kemian toimin havaitsee erheen. Sulkeutuneet piirit vieressä erää vakio kasvo. Inimillestä kehittää stabilisoitunut tahto. Sinisilmästä lasien läpi katsottuna tunnusmerkit viittaavat hyvyyteen. Suhteellisuus sun kanssa muut oikeas valon tunna joutuu sukeltamaan kantapääopin syvyyteen. Sinisilmästä lasien läpi katsottuna tunnusmerkit viittaavat hyvyyteen. Suhteellisuus sun kanssa muut oikeas valon tunna joutuu sukeltamaan kantapääopin syvyyteen. Yeah, yeah, yeah. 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 Mitä meillä on kyllä, Riikka? Riikka on nuorisotalo.